Hei, älä vielä luovu. Mä olin hetken pois. Nyt taas täällä. Joo. Tuli hetki. Tehty vähän enemmän töitä, niin ei oikein ollut aikaa vlogille. Mä oon tässä viimeiset kolmisen viikkoa suunnilleen koittanut kirjoitella tutkimussuunnitelmaa rahoitushakemusta varten. Ja se on nyt haakannut sen verran aikaa, että en lähtenyt enää tätä tekemään siihen päälle. Mutta sen homman deadline meni, niin nyt pystyy sitten taas keskittymään ehkä myös tähän näiden muiden töiden ohella. Tämä rahoitushakemuksen kirjoittaminen on ollut semmoinen homma, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt. Ja nyt kun tätä on tehnyt, niin huomaa, että tämäkin on oma taiteenlajinsa, joka täytyisi opetella kunnolla, jos tässä akateemisella uralla nyt haluaa vielä jotenkin jatkaa ja pärjätä. Tämän viimeisen kolmen viikon aikana on aika paljon tullut kamppailtua sellaisen niin kuin oman riittämättömyyden tunteen kanssa. Että onko tämä mun suunnitelma riittävän hyvä? Mitä muut on siitä mieltä? Onko tämä toteuttamiskelpoinen? Saanko mä tämän tehtyä? Ja niin poispäin. Tästä hakemuksesta ja näistä siihen liittyvistä tunteista tuli keskusteltu aika paljon muiden ihmisten kanssa. Enkä suinkaan ole ainut, joka näin kokee. Tämä hakemus on Suomen Akatemian tutkijatohtorin paikkaa varten, joka on kuitenkin sitten niin kuin Suomen mittakaavassa niin yksi isommista rahoitusmuodoista tällaiselle kohtuun nuorelle tutkijalle, niin kuin minä, tai siis tutkijan uralla nuorelle, noin muuten ei ehkä enää niin nuorelle. Mutta nyt kun on niin kuin väitöskirjasta mennyt vähän aikaa, nyt pitäisi jotenkin pystyä osoittamaan sitten se, että pystyy keksimään itsekin toteutettavissa olevia tutkimussuunnitelmia ja ideoita ja menemään muutenkin eteenpäin enemmän itsenäisesti kuin pelkästään muiden varassa. Ja se ei ole ihan helppoa, se on taas yksi hyppy jollain lailla tuntemattomaa. Että vaikka tässä työssä koko ajan ollaan niin kuin uuden ja jännän äärellä siinä mielessä, että mitään välttämättä täysin oikeita tapaa tehdä asioita ei aina ole, niin tämä on taas ehkä sitten henkilökohtaisesti semmoinen loikka eteenpäin, että ei mulla ole mitään kunnon käsitystä, että miten tämä homma tehdään. Eikä mulla ole ehkä sitä osaamistakaan. Ja siitä tämä riittämättömyyden tunne. Sen sietäminen on kyllä ollut aika raskasta. Että kyllä mä oon ollut muutaman kertaa jo heittämässä tässä hanskat tiskiin, että en tee suunnitelmaa loppuun ja pitäydy vaan sillä rahalla, mitä nyt on, ja katsotaan, että tuleeko jostain muualta jotain lisää rahoitusta. Et käytännössä tekisin siis töitä muille, enkä edes havittelisi sitä omaa rahaa. Ja sillä lailla vähän niin kuin ikävää kilpajuoksua koko ajan. Mitä Twitterissäkin välillä näkee just sitä, että millaisia paineita tähän akateemiseen uraan liittyy. Et aina täytyisi olla vähän parempi. On saatu yksi julkaisu ulos, täytyy taas tehdä seuraava julkaisu, täytyy saada lisää rahoitusta. Koko ajan täytyy vaan niin kuin juosta kovempaa. Maali siirtyy eteenpäin ja koko ajan täytyy tehdä kovemmin töitä. Enkä mä tiedä, onko mä semmonen. Jotenkin mä tässä yritän juosta mukana, mutta en tosiaan mitään käsitystä siitä, että miten hyvin mä nyt on onnistunut tämän mun tutkimussuunnitelmani kanssa ja kantaako tämä nyt hedelmää. Sekin iloinen asia tässä on, että nämä päätökset näistä tutkimussuunnitelmista, mitä rahoitetaan, niin ne tulee vasta ensi keväänä. Eli nyt sitten oikeasti kyllä ehtii tehdä kaikkea muutakin töitä tässä sivussa ja myös miettimään sitten muita mahdollisia kuvioita. Et ei voi kaikkea laittaa tämän yhden kortin varaan. Kaikista hakemuksista kuitenkin rahoitetaan vaan semmoinen 10-15%. Niin on aika, olisi aika tyhmää oikeastaan niin kuin tukeutua siihen niin, että kyllä sitä rahaa sieltä sitten tulee. Et pakko tehdä muitakin suunnitelmia. Yksi niistä suunnitelmista toki voisi sitten olla, että tekisi näitä videoitakin vähän enemmän ja sitten saisi tähän sitä muutakin sisältöä kuin pelkkää puhuvaa päätä. Nyt tuli tällainen, koska tämä setti oli pikkasen raskas, enkä nyt pysty enää venymään siihen, että olisin tehnyt huikean blogin tästäkin. Ensi viikolla parempaa. Moro!